tässä ollaan tänään nieriä aletaan pilkkimään, tai puronieriä itse asiassa, ja avannut. Teko tietenkin täytyy olla kirves ja rauta kanki, kyllä, koska sahaa ei oo nytten, niin sit vaan. Se on lähti. Pursuitin kai haittaa, kun vähän, nyt vähän kastuu. Nyt on kyllä märkää miestä. Melkaa avanto olemaan kasas ja saas nähdä, kuinka meillä käy. Tuleeks meillä nieret tähän avantoon? Ei olla ikinä tämmöstä tehty. YouTubesta on video katsottu jostain jenkeä suurin piirtein, että ne tekee tälleen. Niin. Taas emi kirkasta vettä, niin who knows? Pian sen näkee, että oliks taivaat vähän reissu vai miten tehdä? Hypätäänkö avantoon itse? Sen näkee pian. Jos tunteet kuumenee, niin ainakin pääsee jäähdyttelemään. No nimenomaan. Tuleeko hyvin nieriä? Sä oot... Ei mitään. Me ollaan saatu maksaa, mä oon saanut yhden, maksanut sun kolme, ja se on täällä. Sä oot kyllä aika hyvin ainakin vetänyt. No. Ei siis toi puoli on niin täynnä paska. Ei näin toi puolettomia. Sä tulet tänne nyt, hyvä. Mutta sä kun on kärsivällinen, niin kynnikkalo on tähän tullut koko ajan. Siinä sulla on kiinni. Näet sä sitä vielä? Nyt on kiinni. Ei jumalauta. Hän tuli siihen. Näet sä sitä vielä? Toi oli hyvä. Mä maksin sitä takaisin. Lähkö jäs. Nieriä vetää sillä morrisuussa. Sitä vielä. Siinä se on. Mennä vastarimaan. No, takkaillaan pois. Just näin. Tommosen Mikael sit tosta. On vähän pikkuinen. Vähän pieni nämä on, mut kyllä nää graaviksi menee. Joulupöytää. Kyllä, mahtavasti olla tohonkin. Kato, mä tein just tämmösen näin, niin se säilin sitä. Kaksi sitä lökkiä. Joo. Kiitos tosta. Ottaaks maksataan? Voin maksaa. Joo, eri kaliberia tuo yksi vieriä tuolla hankossa. On. Se olikin maksillakin. Mulla oli vapastana tuossa noin hollilla. Semmonen sieltä tarttoi. Mä ehtinyt tekemään mitä. Mä sanoin kuin hyvä minä. Minähän se otin sieltä. Se oli yhteispeli. Se oli yhteispeli. Oli. Kattokaa kun hieno kalamma sai. Taimen. Jani luuli aluksi, että sai nieriä, mutta se saikin pienen taimenen täältä, niin se saa lähteä vielä takaisin tonne menemään. Oi, heippa! Ois ollut elämäni ensimmäinen puronieri, mutta ei. Sain taimenen, pettymys on sanoin kuvaamatta. Kyllä. Jumalaa. Kuis muut siellä katsojat? Hyvä, ettei ole ikinä. Onks tullu poronieriä miten paljon kalastettua? Ja tota noin, millaisissa paikoissa, millaisia vermeillä? Pistäkää vaikka kommenttia YouTube-kommenttikenttään, niin chattailla siellä vähän, että minkälaisilla tyyleillä porukka kalastelee. Siisti. Oi.
Vasen sai. Vasen sai. Mikä visu, mikä visu, vitsi, mikä tuulin takana. Oh my god. Oh my god. Kattokaa. Märniä kattokaa, millainen kala, vitsi, miten upeen näköinen se on. Ui, terävät hampaat. En mä tiedä mitä se tuolla mutustelee, mutta jotain se siinä tonki tosi pitkään. Mä luulen, että se ei edes syödäkseen ottanut, vaan se siirteli jotain siellä. Niin kuin, en mä tiedä, tekikö se niin kuin kutupaikkaa tähän aikaan vuodesta. En tiedä. Mä ymmärtän, että jo syksyisin ja keväisin kutu. Korjatkaa vai jos mä oon väärä, sen laittakaa vaikka kommenttiin. En nyt muista tää ulkoa. Kylmää vettä. Yes. Lopuksi tosissaan hyvä merkata tää avanto, ja nyt mä näytän vaan, miten mä merkkaan. Tekee avannon joka kulmaa. Kairaa sen mottis vähän matkaa, tai niin pitkälle kuin haluu, mutta kunhan ei vaan mene jään läpi. Niin sulla jää sinne hyvä sellainen sohjokasa, minkä avulla sä saat sitten sun merkkioksat sinne pystyyn. Noin, nyt se kiinnittää riittävästi huomiota sille, että jos joku tänne jäälle tulee, niin tietää, että tuossa on nyt selkeästi jotain epätavallista, että tuohon ei varmaan ole syytä mennä, kun on tuommottis tuolla pystyssä. No niin, tällainen video taas. Mieluusti jos taas jäänyt enemmän pilkkimään ja kuvaamaan, mutta nyt lähti jouluvalmisteluja tekemään. Hei, kiitos kaikille, jotka olette tilanneet mun kanavan, kommentoineet, jakaneet video ja niin ennen kattuneet, koska ilman teitä tietenkään näette videoiden tekeminen olisi vähän tylsää ja eikä välttämättä tulisi tehtyä tietenkään, jos ei olisi jonkin verran niitä katsojaakin. Tämmöstä tällä kertaa. Nyt mä alan pakkaa kasa, kamat kasa. Tää on kyllä kans yksi oma operaatio aina systeemeen edes, mutta eiköhän se tästä näin. Nähdään taas. Moro!